Ne on paskaduunia. Siinä missä muutkin. Kyllä mä varmaan sporttaa jotain, luen. Jos on oikein löhöpäivä, mä tykkään katsoa paskaduunia. Musta ne on tosi makeita. Niitä on kiva katsoa, mutta okei. Mä myönnän, että niitä on kivempi katsoa telkkarista, koska näkee jotain. Mutta joo, sekä NRissä että sit kun oli ne IFK-jokerit. Paskaduunia. Rauhaa pystyy edistämään monella eri tavalla, mutta se vaatii vähän aina paskaduunia. Kaikkihan lähtee siitä, että kuuntelee, keskustelee, ymmärtää ja välittää. Eli kiteytettynä paskaduunia. Ja että jatkaisinko paskaduunia, jos minusta tulisi pressa. Aloitin 6-vuotiaana suksilla, silloin ei ollut lautoja. Sitten mä lautailin muutaman vuoden, sitten mä rupesin telluilemaan ja nyt mä oon tehnyt paskaduunia. Mitä seksi merkitsee sinulle? Paskaduunia. No kerro loppuun vielä vitsi. Sori, okay. Nyt pitää lähteä.